ya kalau lo lain. Mä puolet minuuttia aikaa, kun näin. One minute. Konstantin Tintila, you have 1 minute time to come on the match scene. Please, Konstantin Tintila, United States of America, please come to the match scene. And now he's coming. Painissa painitaan 2 2 minuutin jaksoa. Mattopainin komentoja ei erikseen tule. Joka toisesta passiivisuushuomautuksesta aktiivisempi painija saa 1 pisteen. Mitään mattokomennuksia ei nykypainissa enää ole. Painitaan pelkkää pystypainia. Ja 2 kertaa 2 minuuttia on siis painiaika. Näin siellä C-matolla, kun tuo Yhdysvaltain Tintea matolle löydettiin, niin hän pistää siellä heti niskalenkin ukrainalaisen kaulaan ja on lähellä selättää. Mattotuomari ehdottaa siellä jo selätystä, mutta molempien niin arvostelu kuin ylituomarinkin pitäisi hyväksyä tuo selätys, mutta he eivät selätystä tässä hyväksyneet, joten 4-1 johtaa Tintea ja vyöryttää vielä 6-1 johdon päälle. C-matolla tapahtuu 2 pistettä punatrikoiselle niskakankaalle. 3-0 johtaa Vieskan voimamies ja viimeistä minuuttia mennään. Ottaa siinä vielä 2 pisteen pyörityksen päälle ja sitten ulos matolla. 5-0 niskakangas johtaa suomalaisten kamppailua keskimatolla. Keskimatolla päättyy kamppailu. Voittaja, winner of the match, Jarmo Niskakangas, Suomi, Finland. 5-0 piste. Keskimatolla siirrytään seuraavaksi 63 kiloisiin. On the mat, being category 63 kilos. Match number 128. Anders Hammer, Norja, Norway. Kasenkan Sergachev, Kazakstan. Thank you.
doživio i da piše imaće dva klipa. Kupimo i da piše. Pogli sam ako ne bude bilo ti ponovno. Ne. Matto Aala päättyy kamppailuun. Tämä ei-voittaja, winner, Marko Sarkanski, Serbia, Serbia. Aamatolle sitten 58 kiloisia ottelu 106. Matt A, category 58 kilos, match number 106. Cedric Fromakeo, Ranska, France, Ersin Basar, Turkki, Turkey. Konstantin Tintea, Yhdysvallat, USA.